Moikka! Eli mä teen tänään Seran kanssa videota, jossa me testataan outoja ruokia ja herkkuja, joita me löydettiin kaupasta. Ja tähän alkuun vielä, niin mähän on siis karkkilakossa, joten siksi tässä ei ole mitään karkkeja. Mutta näitä kaikkea, mitä tässä videossa on, niin saan kyllä syödä tämän aikana. Ja mun karkkilakko loppuu viikon päästä. Sitten päästään herkuttelemaan. Ensimmäisenä on porkkanasipsit. Käsin tehti maaseudun rauhassa ilman säilöntäaineita. Siis meillä ei pakko ottaa tää, kun tää näytti niin. Niin, tää on, että mä tiedän hyvältä. Oudolta. Okei, nää näyttää ihan hyvältä. Mä nyt poto. Eikö nää on oikeesti hyviä? Ne on oikeesti hyviä. Ne on vielä porkkanaa. No ne on normisipsikin perunaa. Mä annan 4/5. Nää on yllätti. 4/5. Voisin syödä. Voisin ostaa vielä. Okei, otan tää, koska mulla on hirveen jano. Eli karkkipäivä limonaadi. Mä oon nähnyt tätä ihan sikamonen videos. Joo, mut mäkin. Mut en oo ikinä maistanut. Ja tää näyttää... Musta tuntuu, että tää on semmonen ällömäkeä. Teekö semmonen... Niin, tää näyttää tosi makeaa. Okei, tosta tulee joku tuttu maku mieleen, mut ei oo hyvää, ei todellakaan. Tää maistuu vähän energiajuomalta. Niinpä. Red Bulli ehkä. Joo, tää maistuu vähän Red Bullilta. Eli tässä kaikille Red Bullin rakastajille, jotka ei halua kofeiinia tai tauriinia. Mä en tykkää. Ei toi oikeesti oo hyvää. Siis oikeesti joku 1/5, miksi joku ostais tätä? Miks toi on siis? No laitetaan vähän väriainetta, että pikkulapset tykkää. Okei, otan tämä. Kattokaa tätä. Siis me otettiin, mikä se on paistopisteellä? Joku pökäle. Kattokaa. Siis tää on niin karlanpiirakka, mut tää ei oo karlanpiirakka. Niin siis, niin mikä toi on? Ei tää hyvää kyllä oo silleen. Tää on niin kuin karlanpiirakka, mut paljon huonompi versio. Siis on kananmunaa. Mitä? Siellä on munaa. Musta tuntuu, että on joku voittanut joku kisa, koska mun mielestä tämmönen joku voitti nyt joskus joku kisa. Karlanpiirakka saa munaa sitä. Kyllä mä syön normi karlanpiirakka mieluummin. Kyllä mä silleen niin. Voisin syödä. Mutta en mä kyllä silleen. Ja varmaan syönkin, kun mulla on nälkä. No mä annan tälle 2,5/5. Joo, mä annan 1/5. Hei, tää kananmuna on ihan sikasuolasta. Mä tykkään kananmunasta 9. Eikö tykkää kananmunasta? Eikö sekin tee niinku paista munaa tossa sit? Mä maistan vaan erilaista munaa. Otetaan seuraavaksi muumi limsa uutuus rabarberi mansikka. Tää kuulostaa mielenkiintoiselta. Musta tuntuu, että kaikki on maistanut tätä. Mä en ikinä edes juo niinku sokerillisia limsoja. Niin en mäkään. Okei, toi on... en tykkää. Maistuu niin rabarberilta kuin... Toi maistuu oikeesti tässä rabarberikiisseliltä. Ihan kun vetäisit rabarberia ja ottaisit sen sieltä puskasta ja... Ei kyllä niin väkevää tai silleen. No mut en kyllä tykkää, annan... Ei, kun 0,5/5. Joo. Eli 0,5/5. Niin, 0,5/5. Joo. Kans mulki. Otan tämä viime. Tästä me saatiin tämän videon idea. Eli sandwich, sour cream and onion. Ei mitään hajua, mikä tää on. Tässä on 2 tällaista tikkuu. Mä näen näitä joka kaupassa. Ja sit mä aina mietin, että ostaaks kukaan ikinä näitä. Niin. Joten nyt me ostettiin näitä ihan myös vaan sen takia, että joku ostaa näitä joskus. Nää on niinku näkkäriä, jonka sisällä on tahnaa. Mitä niin hyvää tässä on? No kyllä mä tämän voin syödä. Tää on vegaaninen. Siis tämähän on ihan ok makusta. Tää on ihan ok. Mut ei todellakaan mitään niinku hyvää. Mä ostaisin myös silleen, no. Joo, mennään kauppaan ja haetaan lempiherkkuni. Mä annan näille 2/5. Kyllä mä voisin syödä näitä, vaikka niinku jos joku antais sille, että sulla on hirveen nälkä ota tämmönen. Sitten mä sanoin, okei. Ehkä 3/5. Nää on jotain ihan supertulisia juttuja. Mitä me löydettiin? Näissä on niinku 3 tommonen tulisuusjuttu ja niillä oli niinku myös miedompia. Okei, mä pelottaa. Mähän en oo yhtään tulista. Mä vihaan tulista. Kattokaa näitä. Mä näyttää siltä, että me kuollaan. Missä ne tulisuus on? Okei, nyt tulee vähän. Mun ei vielä. Nyt tulee! Joo! Siis tää on jopa kivoja. Mä menen toisen. Mä okei. Mä en pysty. Mä oon tämmösen, että mun kaveri tulee. Joo, mulla on tämmösiä pieniä chilipähkinöitä. Haluatko syödä, että mä kaadan tämän koko pussin sen suuhun. Oli liian tulista kyllä. 0/5. 0,5/5. Otetaan sitten wasabi tai riisikakkuja ehkä. Koska, miksi ei? Koska tulisen ystävät hei. Joo, me ollaan tulisen ystäviä, me ollaan hyvin. Okei, nää ei näytä tulisilta. Ei näytäkään. Joo. Hirveen makuisia. No mä maistan mitään enää noita jälkeen. No ihan kauheita. Nää ei oo niinku tulisia, nää on vaan ihan superpahan makuisia. Nää jos on tää niin tulisia kuin noi. 0,5, on ihan pahoja. Ja saattaa joku dippiä dippaa näitä sinne, koska sit näin ei maistuis mitään, maistuis vähän dippi. Nyt tuli. Okei, nyt on nää tulisia. Oo, kielen päähän tuli. Niin tuli. Tuli vaan kielen päähän toi kikki. Okei, mä annankin 0/5. Nää on ihan hirveitä. Älkää ostako outoja juttuja, ostakaa perusjuttuja niin ette tuu pettymään. Seuraavaksi meillä on, onks tää kuivalihaa? Joo. En oo ikinä maistanut. Vegaaneja ystäviä. Joo, tää on, me ollaan näitä vegaaneja. Mitäs mä ottaisin kouluun? Meidän koulussa on yli puolet on vegaaneja. Mä ottaisin kouluun evääks tällaisen. Tällaisen pussin.
Siis en itekään syö kovin paljon lihaa. En oo mikään lihan suurkuluttaja. Mä kyllä oon. Ei mä lähellä. Tää tulee mieleen, kun mä antaisin tän koiralle. Mä taisin ottaa 2 tai 3 sijua. No. Voi sanoa, että ei tää paha oo. Mut miksi joku ostais tämmösen? Miksi mulle tuli semmonen päähänpisto, että meidän kauppaan nostaan kuivalihaa? Jep, nostaisin mä suoraan lihaa. No, mä annan tälle 3/5. Tää on oikeesti yllättävän hyvää. Tää on kanaa. Mä annan, joo, kans 3/5. Mä menin joku 10 sivua. Chupa Chups, mansikka, limsa. Näitäkin olen nähnyt somessa, mutta en ole ikinä itse maistanut. Se on kiva, kun mulla on niinku välillä koulussa mukana energiailma. Sitten mä avaan se tunnille, sit kaikki kääntyy kattoille. Joo, aina. Kuulostaa siltä, että mä avasin jonkun kaljatölkin. Tämä maistuu ihan sillä tikkarilla. Mä en taaskaan tajua, että miksi joku ostaisi tommosen. Ei toi pahaa oo, mutta niinku, ei tää kyllä hyvää tää oo. Niin, toi maistuu ihan tikkarilla. Niin, no hyvin on onnistunut maun saamisessa. Mutta en mä kyllä tota ostais. 2,5/5 sen takia, että onnistui hyvin maku, mut en mä tajua, miksi joku tota ostais tai jois. Joo, 3/5. Seuraavaksi meillä on falafel riisikakut. Mä en edes tiedä, mikä on falafel. En mäkään. Jotakin vegaani juttu, se kai on. Mutta no näyttää semmosilta oksennuspökeleiltä. Niin, näyttää lihapullilta. Jos on vihreät juttu sisällä. No niin, okei, mua vähän pelottaa oikeesti. Mitähän tästä, okei. Mä en edes tiedä, mutta mä en tiedä, mitä mä odotan, koska mä en tiedä, mitä nää juttu. Haista. Tää maistaa ihan joltakin mausteelta. Mä voin sanoa, että nää pahoja ainakaan on. Joku mauste. Joku mauste. Ei todellakaan paha. Silleen oikeesti. Maistuu vähän noilta. Mä en tiedä, miltä noi maistuu, mutta maistuu silti vähän niiltä. Eri koostumus kuin normiristikahuissa. Tällainen niinku se sulaa niinku suuta. Tää mausta tulee vähän korvista jo nyt. Mä oon niin tylsä, mutta mä annan 2,5/5. Mä annan 3. Haluatko tän kotiin? Joo, ole hyvä. Saat sen kotiin. Tääkö tämä yksisarvispatukka? Tää tulee yksisarvisen ulostepatukka. Siis tää näyttää sit, mä voin luvata sen sulle. Kaikki hedelmäpalloja näyttää semmoselta. Näyttääpä hyvältä! Miten tää liittyy yksisarvisiin? No sen takia, että tyypit ostais sitä. Ei mikään oltais ostettu, jos siinä on yksisarvisen kuva. Onpa kuivaa. Ei todellakaan hyvää. Maistuu niitä sun lemppareita. Ei maistu. On paljon parempia. Mä annan 0/5. 1/5, koska mä pystyisin syödä ton. Siis joo, pystyisin syödä, mutta kun näitä on niin paljon parempia, niin miksi mä ostaisin tän? Koska se on yksisarvinen. Ja kallis. Tää on hyvä tapa huijata lapsia, semmosia pikkulapsia, niin syömään näitä terveys. Ja saa tommosen yksisarvispatukan. Sit se vetää sitä, ja mun maistuupa niin hyvältä. Ja sit se oikeesti syö jotenkin hedelmää. Me löydettiin pinkkejä ruissipsejä, ei kun kaurasipsejä. Mulla ei mitään hajua, onks nää pinkin värisiä, mutta mä toivon, että nää on pinkin värisiä. Toivottavasti. Mitäs tois vaan ruskeja? Sit näytän tää roski. Kattokaa! Okei, niin kattais kameraa, se näyttää oranssi. Mikä maku tää on? Nää on vanhemman makuisia kauralastuja. Tää maku on häiritsevä. Tää on kyllä niinku maistuu. Ei se kovin hyvää oo. Outo. Kastaisin kyllä normiammin. Okei, mä en tykkää. Mä tykkään tosi paljon semmoista ruissipseit. Mutta tää on jotenkin outo yhdistää vadelma ja ruissipsi. Niin. Ei kun tää on kaura, mut siis kumminkin. Niin, niin tää on niinku ostaisin mieluummin normi. Siis mun on oikeesti pakko antaa näille joku 1,5/5, koska niinku nää maku on niin häiritsevän outo. Joo. Mut plussaa tulee kaikesta hyvästä, mitä tämä ulkonäöstä ja siitä, että mä oon roosaneuvo. Siis mä voisin antaa vaikka 2/5. Mut tässä oli tää video, toivottavasti tykkäsitte. Tilatkaa mun kanava ja kommentoikaa alas, ootteko te ikinä maistanut mitään näistä. Ja jos ootte, niin mitä te piditte siitä? Tilatkaa kanava, hei hei.